niinhän siinä sitten taas kävi, että kansanedustajat pääsivät luikkimaan jo juhannuksen viettoon, vaikka tänään on kyllä ihan tavallinen arkipäivä vielä. No nyt siitä ei voi kuitenkaan syyttää kansanedustajia, koska uusi hallitus ei vielä saanut tänne eduskuntaan niin sanotusti ruokaa, eli pitääpä täällä sitten turhan panttina istuskelemaan. Itse asiassa eilen kun satuin Tampereen rautatieasemalle, niin sinne sattui sopivasti juna tulemaan ja tuomaan kansanedustajat, ainakin tamperelaiset kansanedustajat, juhannuksen viettoon kotikonnuilleen. Ihan kaikille yhteydet eivät ole yhtä helppoja. Siitä kertoo sekin, että muun muassa eräs Lapin puolustaja joutui jäämään tänne Helsinkiin erään kulttiravintolan hautajaisiin. No, pääministeri sentään viettää juhannusta perinteisin menoin Brysselin huippukokouksessa, EU:n huipparissa. Suomi ja Ruotsi eivät kaikkien näiden vuosien aikana ole onnistuneet vakuuttamaan Euroopan unionia siitä, että juhannus kannattaisi pyhittää johonkin ihan muuhun kuin huippukokoustamiseen. Tosin tarkkana kannattaa olla, sillä joku direktiiviniilo Euroopan unionissa saattaisi pian aikaa huomauttaa, että niin, se oikea juhannus, sehän on vasta maanantaina 24. päivä 6. tänä vuonna. Ihan kokonaan kesälaitumille kansanedustajat eivät toki sentään vielä karanneet, sillä ensi viikolla tänne eduskuntaan riittää rouskuteltavaa, kun hallituksen lisäbudjettiesitys tulee eduskunnan ruodittavaksi. Valtiovarainministeri Mika Lintilä sanoi tuon esitellessään, että kaikille niille, jotka nyt kokivat jääneensä ikään kuin nuolemaan näppejään, niin on hyvä muistaa, että 800 miljoonaa euroa on vielä jaettavana. Pani merkille ja jännä nähdä, paneeko joku muu tuossa keskustelussa eduskunnassa ensi viikolla merkille, että mistä se semmoinen 800 milliä yhtäkkiä tähän putkahti, kun kaiketikin Suomi tänäkin vuonna ottaa lisää velkaa. Työllisyyden kohentuminen ei sitä ainakaan ehdi ratkaista, vaikka kaikki sitä varmaan toivovat, että kohti 75% työllisyysastetta päästäisiin. Sitä Säätytalolla pohdittiin taas kerran työmarkkinajärjestöjenkin voimin. Järjestöt latasivat pöytään kasan vanhoja ehdotuksia, jotka ovat toki osin myös keskenään ristiriitaisia. No, sen jälkeen onkin hyvä jäädä ansaitulle kesälomalle. Tosin työmarkkinamiesten ja naisten osalta on kyllä sanottava, että paluu neuvottelupöytiin on edessä, sillä syksyllä pitäisi neuvotella työmarkkinasopimuksista, siis palkkaratkaisuista, ja nyt oikeastaan jännityksellä odotetaan, milloin ja kuka tästä hallituksesta tulee sanomaan kuuluisan mantran malttia sinne palkkapöytiin. Mutta nyt kun on juhannus, on ihan paikallaan muistella vähän vanhoja kunnon mittumaarin taikoja. Politiikan untuvikoille ja miksei vähän vanhemmillekin alan harrastajille sopii tämä. Kun juhannusyönä menee alasti lammenrantaan ja kurkistaa sinne lammikkoon, niin näkee sieltä tulevan pääministerin kuvajaisen. Ja käen kukunnasta juhannusyönä voi sitten laskea, kuinka monta vuotta sitä hommaa pitää odotella. Keskustalaisille on tästä tietysti ihan oma erikoisversio. Juhannusyönä sieltä lammen pinnasta voi nähdä tulevan keskustan puheenjohtajan, joka hänkin voi tietenkin olla pääministeri. Mutta liikaa ei kannata mörköjuoman kanssa pelehtiä, muuten sieltä lammikon pinnasta kurkistaa pian aikaa taas kerran Paavo Väyrynen. Oikein hyvää juhannusta!